Onko se Vivian Skeida? Tsekkaa hei se. Se näkyykö se nyt siellä? Kyllä. Niin. Nää ehkä toimii. Ehkä. Tämän mukaan se nyt väittäisi, että me oltais. Nytkö toimii? Saatko näkyy? Noniin. Hyvä hei kaikille. Tervetuloa ensimmäisiin live-harjoituksiin ja pienten teknisten vaikeuksien jälkeen saatiin homma pelittää, että tosiaan varasin noin 4 tuntia tähän aikaa ja sai se toimimaankin jossain vaiheessa ja sitten tapahtui jotain, en tiedä mitä, tein pää. Ja mun nimi on Miro Kauti, PK-Lyvyden junioripäällikkö sekä miesten edustusjoukkueen pelaaja ja mulla on seurana tänään, säädä sitä kameraa vaan. Puhu vaan, niin mä säädän. Mun seuraava tänään Viran jeng, tyttöjen BS-joukkojen päävalmentaja sekä myöskin miesten edustusjoukkojen pelaaja. Ja tänään olisi tarkoitus keskittyä pallon käsittelyjuttuihin, tehdä muutama semmoinen KRV-juttu sekä tasapainotaitoihin. Ja jos olette valmiina ja aloitetaan lämmittely, eli semmoinen 5 minuuttia ehkä lämmitellään, niin ensimmäinen liike, pallo käteen, pallo käsiin, sen jälkeen viedään pallo maahan, pallo ylös, pallo maahan, pallo ylös, tehdään näitä 10 kertaa. Jes, 10. Hyvä. Sen jälkeen voitte laittaa pallon siihen maahan. Ja lähdetään tästä juoksemaan
pallon ympäri. Elikkä näin. Hyvä. Sit vaihtakaa suuntaan. Toinen suunta, sama juttu. Hyvä, ja stop. Hyvä, sen jälkeen antakaa edelleen pallolla siinä maassa. Mennään ensin tähän hypyt pallon yli. Mennään sivuttain. Elikkä tasajalka. Tehdään 10 kertaa. Yes. Hyvä. Sen jälkeen sama juttu. Nyt kannattaa olla varovainen, varsinkin kun tullaan taaksepäin tuolta, niin eteen ja taakse. Sama juttu, hyppy pallon yli. Ja 10. Hyvä. Seuraava liike. Tähän on kaksi vaihtoehtoa. Helpompi on, että pidetään polvet maassa. Ja pallo tuohon toisen käden alle. Jos pystyy tekemään jalat näin, niin tehkää. Eli tässä punnerus ylhäällä, vaihda kättä. Punnerus, vaihda kättä. Tehdään 10 toistoa. Hyvä. Annetaan hetken aikaa hengityksen tasaantua. Mitä? Joo. Hyvä. Sitten käydään istumaan. Ottakaa pallo siihen käsiin. Näkyykö? Hyvä. Ja pieni takareisi, venytys. Pyri pitämään polvet suorana. Eli kierretä pallo täältä kropan ympäri. Tee 5 kertaa. Mä en näköjään pysty pitää polviin maassa. Okei. Okay. Jes, yksi vielä. Hyvä, sama juttu, pallo menee toiseen suuntaan. Jes, hyvä. Sen jälkeen kaikki siellä kotona, toivottavasti olette noudattaneet ohjeita. Teillä on vesipullo mukana. Nyt saatte ottaa huipa vettä.
Hyvä, nyt on lämmitelty. Mulla on ainakin vähän pieni hiki. Hyvä lämpö päällä. Aloitetaan pallon kanssa tekeminen, eli tehdään alku hitaasti, eli leipominen jalkojen välissä. Näin. Tee 20 sekuntia. Voi ottaa siihen mukaan pienen hyppelyn. Hyvä. Otetaan toinen, vähän vaikeampi. Osa voi olla tätä ja jos tuntuu liian vaikealta, niin voi jatkaa tätä äskeistä. Eli leipominen, pyöritä jalka. Tehdään vielä hitaasti, eli muutama kerran leivotaan toiselle puolelle, leivotaan jalkapohja toiselle puolelle, leivotaan jalkapohja. Hyvä, sit parikymmentä tsekkaa. Tehdään niin nopeasti, kun pystytään vielä ottaa aikaa siellä. Pikku hetki. Eli voi tehdä myöskin, voi leipoa normaalisti, tai voi ottaa siihen sen rullauksen jalkapohjan mukaan. Yes. Ja valmistaa, mennään. Kymmenen sekuntia mennyt. Oi, oi! Ja aika. Hyvä. Sitten huilataan hetki. Ja jos teillä on kotona tilaa vähän liikkuu sen pallon kanssa, niin voitte tässä kun huilataan, niin voitte kokeilla vähän liikkuu leipomalla etuperin, takaperin, sivuttain. Ja Mira, sulle kysymys. Mitä hyvät pelaajat tekee tässä, kun leipoo liikkuen? Pystyy katsoa samalla vähän eteenpäin, mitä siellä tapahtuu. Katse ylhäällä. No en näköjään pysty. Hyvä, kokeilkaa muutama kerran liikkuu edes takas. Vähän sivuttaa, jos mahtuu tekee, missä ikinä teettiin kotona tai pihalla. Hyvä, seuraava liike. Pallo päälle askellus. Elikkä menee joka askella päkiä pallon päälle. Tehdään taas parikymmentä tsekkaa hitaasti. Ja parikymmentä tsekkaa nopeasti. Eli lähtee 20 tsekkaa hitaasti. Kymmenen sekkaa mennyt. Aika. Ja hyvä, kun tässä huilla tässä voitte kokeilla vähän pallotanssia. Eli askelus täältä. Ei ole helppoa. Hyvä, sitten laitetaan vähän pikkasen lisää vauhtia. Selvä 20 sekuntia. Nyt voit taas itse päättää, teetkö näin vai teetkö sen pallotanssin. Okei, Viranotta aikaa 20 sekuntia ja lähtee nyt. Pieni huili. Meillä on vielä kaksi liikettä jäljellä näitä körvereitä. Voi ottaa muutama sekunnin vetää happea. Seuraavassa otan taas mukaan jalkapohjan rullaus. Elikkä rullaa pallo jalkapohjalla taakse ja tuo nilkalla eteen.
Näin. Vielä sivuttain sama. Näkyykö siinä? Joo. Hyvä, aloitetaan ensin. Paikka tsekkaa. Pelkkä oikea jalka. Viran ottaa aikaa taas valmiina ja mennään. Kymmenen sekkaa mennyt. Aika. Hyvä. Nyt ei huilata välissä. Sama juttu, vasen jalka, kasku tsekkaa. Ja go. Tosi oli vaikea. Kymmenen sekkaa. Oi, oi, oi. Aika. Hyvä, pikku huili. Hyvä, sen jälkeen saat taas alkuun harjoitella pikkasen. Elikkä molemmat jalat vuorotellen. Ui, ui, ui. Hyvä. 10 sekkaa aikaa vielä tätä treenata. Sen jälkeen mennään taas niin monta kuin kerätään tekee. Mutta tehkää aina kaikki liikkeet niin rauhassa, että pallo ei karkaisi. Hyvä muistus myös itselle. Jes, hyvä. 20 sekuntia. Vuoro jaloin. Jalkapohjan rullaus taakse nilkalla eteen. Ja go! Ja aika. Hyvä. Sen jälkeen taas vesipullot. Ottakaa huikka vettä. Mulla on ainakin kova hiki jo. Hetki aikaa huili. Lavistelkaa vähän jalkoja. Sen jälkeen viimeinen koerverjuttu. Kyllä. Liikkeen nimi on paikka B. Eli tehdään ensin niin, että tää pallo oikealle jalalle. Sen jälkeen jalkapalvelu taakse. Se sillä on toiselle puolelle. Vasen sama juttu. Hyvä taakse. Okei. Okay. Tuolta. Pallo kulkisi semmoista V-kuvioa. Vähän aikaa ottaa varrella. Ja sen jälkeen taas parikin tsekkaa niin monta kuin kerkeä tekee ilman, että pallo karkaa. Tärkeä juttu valmistaa ja mennä. Kymmenen sekkaa. Ja aika. Hyvä, huilataan hetki. Sen jälkeen saman liikkeen toinen variaatio. Eli rullaus taakse jalkapohjalla, mutta ulkosyrjällä se pallo. Sinne toiselle puolelle. Hyvä, taas vielä hetki aikaa treenata. Aloitetaan kohta taas aika. Hirveän kuuma.
Hyvä, eli jalkapohjan rullaus taaksepäin. Ulkosyrjällä taas pyrit tekemään pallolla semmoinen V-kuvio. Ja 20 sekkaa lähtee. Jep. Kymmenen sekkaa. Ja aika. Jes, hyvä. Juomatauko. Jälleen kerran. Varsinkin jos teette kotona, missä ilma ei vaihdu niin hyvin. Hyvä, siinä oli tämän päivän koirien liikkeet. 4 kappaletta oli tänään. Sen jälkeen loppuun haastan teidät pienessä tasapainojutuissa, jonka jälkeen tulee itse asiassa nuorisotoimenjohtaja Mattila Juuson lanseeraama korttipakkahaaste. Kerran siitä lisää. Hyvä, ottakaa pallo käsiin. Sen jälkeen toinen jalka ilmaan, tää vaikka niin aletaan vasemmalla. Ja sit lähdetään kierrittää palloa tän jalan alle. Otan viran vähän, joku 10 sekkaa. Joo. Oliko tossa selkä suoraksi? Selkä suoraksi. Joo, tai oikeasti. Koko ajan vaan samat kanssa, vähän vaikeampi. Jes, vaihda suuntaan. Jes, hyvä! Sen jälkeen luonnollisesti toinen jalka. Eli oikea jalka maahan tai lattiaan tai tekonurmeen, missä ikinä oottekaan nurmeen. Vasen jalka ilmaan ja taas menee pallo. Suunta. Ja suunnanvaihto. Voi mennä hitaamminkin. Ehkä vähän vaikeampaa sitä tekee hitaasti. Ja aika. Hyvä. Seuraavaksi laitetaan taas pallo maahan. Tehdään vaikka ensin niin, että itse sanotaan näin päin. Eli oikealta siihen maahan kiinni, se ei mielellään saisi liikkua mihinkään. Ja vasemmalla lähde pyörittää palloa sen jalan ympäri. Sitä kädet siihen tasapainoksi aluksi. Hyvä. Sitten laske kotona, monta kierrosta saa tehtyä. Voit sit vaikka jotenkin ilmoittaa mulle, että voitatko mut tässä. Lasketaan taas 20 sekuntia aikaa. Ellei vasen jalka tekee, oikea jalka maassa. Ja go! Kymmenen sekkaa. Aika. Hyvä, luonnollisesti seuraavaksi tehdään toisinpäin. Eli vasen jalka maahan, oikea pyörittää palloa ympäri. Saatte hetken aikaa harjoitella. Luulen, että mä oon parempi näin, ettei muukkaan. Jep. Sitten on taas treenattu ja 20 sekuntia Biranilta aikaa. Lasketaan omat kierrokset ja valmiina ja go!
10 sekkaa. Aika. Hyvä. Vielä 2 tasapainoliikettä tämän jälkeen. Ja aletaan taas niin, että otat pallo käteen ensin. Ja ellei olla yhdellä jalalla, tehdään vaikka niin, että vasen ensin maassa. Eli pallo käy lattiassa. Sen jälkeen pallo ylös, polvi ylös. Taas alas, jalka taakse suoraksi. Alas. Ylös. Hyvä. Tehdään näitä 8 nyt näin päin, että vasen jalka maassa ja oikea ilmassa. Lähtee, hep! Kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän ja 8. Hyvä. Sitten joo, tehdään sivuttain. Kuka yritettiin äsken? Nyt oikea jalka maassa ja pallo maahan. Ja ylös, pallo maahan, ylös. Hyvä, kaikki on harjoitellut. Sen jälkeen 18 ja mene. On näköjään oikein huonompi tasapaino. 4, 5, 6, 7 ja vielä viimeinen 8. Hyvä. Seuraava liike. Jälleen kerran tasapainojuttuja. Jos joku on päässyt katsomaan fysioterapeutti Samuel Murron tekemiä materiaaleja, niin tää on esimerkiksi niissä, eli laitetaan pallo maahan. Taas tehdään niin, että yhdellä jalalla tehdään, eli vasen maassa, oikea ilmassa. Tästä alas, siirrä pallo, tuu ylös, alas, siirrä pallo, alas. Tehdään tota, viran 20 sekuntia. Aika lähtee nyt. Kymmenen sekkaa. Aika. Se on melkein 2 esinettä. Mutta tuota, mennään näin. Silloin sen Samuelin videossa oli Vesloperu, oli 2. Hyvä, toinen jalka. Pallo maahan. Oikea jalka ilmaan ja mennä. Kymmenen sekkaa. Ja aika. Toimiks tää lähdys muuten? Sitä on viesti. Toi on hikailu turha. Et oo hikailu. Jotenkin näin voi kyllä hikailla turha. Se on hyvin turha. Se on fakta. Hyvä, siinä oli tän päivän tasapainoliikkeet. 4 kappaletta, hyviä noi. Tehkää kotona, kehittää varmasti kaikki siinä. Sen jälkeen loppuun vielä. Vila, onko korttipakka missä? Mattila Juuson korttipakka haaste. Mä tuun näyttää tänne kameralle. Elikkä risti tämä on
istumanousu, eli vatsalihas, sydän, eli hertta, kyykkyhypyt ja ruutu on varpaille nousu ja viimeisenä pata on punnerrus. Eli Biran nostaa tästä pakasta nyt kortteja. Aloitetaan vaikka mennään 5 kortilla. Ja sen verran tehdään toistoja, kun kortissa on, mikä se numero on. Eli Biran sitten kertoo, jos tulee joku kuvakortti, että mikä se on. Ja minäkö teen? Mä voin tehdä. Hikoille nyt loppuun asti. Joo, joo. Hyvä, ensimmäinen kortti. Ensimmäinen kortti. Ruutu vitonen. Ruutu vitonen. Elikkä varpaille nousut. 5 kappaletta. 5 kappaletta. Tästä ylös, ollaan hetki siellä, alas. Toinen. Pysy hetki ylhäällä edes. Kolmas. Jep. Neljäs. Ja viimeinen. Jes. Seuraava kortti on risti 8, eli 8 istumaan nousua, eli vatsamiesliike. Selvä. Käykääs lattialle. Tämä voi tehdä muuten pallonkin kanssa. Voi ottaa pallon mukaan, voi tehdä ilman palloa. Näkyy mut siellä? Näkyy. Eli tästä. Kolme. 5, 6, 7 ja 8. Eikö se ollut 8? Se oli 8. Oli. Hyvä, seuraava kortti. Ruutu S. Eli yksi varpaille nousu. Voit ottaa pallon mukaan tähän ylös. Pysytään. Ja alas. Hyvä. Seuraava. Tää on nyt kolmas, eikö se on? Neljäs. Tää on 4. kortti. Hertta jätkä, elikkä 11 punnerusta. Anteeksi, kyykkyhyppyä. Kyykkyhyppyä. 11 kyykkyhyppyä. Eli alas. Neljä, 5, 6, 7, 8, 9. 11. Eikö se ole 11? Joo. Oli. Hyvä, otetaan vielä pari korttia. Otetaan vaan. Se ykkönen oli niissä. Se oli helppo. Se oli helppo. Seuraava. Risti kuningas, eli 13 istumaan nousua. Selvä. Tehdään vähän eri tavalla. Voi ottaa taas pallon mukaan. Jalat tonne ylös. Vie pallon sinne jalkoihin. 5, 6, 7, 11, 12, 13. 2 korttia vielä. Seuraava on... Tulisiko pata? Hertta 9. Mikä on hertta? 9 kyykkyhyppyä. No niin. 9 kyykkyhyppyä. Ja lähtee. Seitsemän, 8, 9. Ja viimeinen kortti. Viimeinen kortti on... Pata. 10. Eli 10 punnerusta. Hyvä. Jos tuntuu punnertaminen tosi vaikealta, niin ottakaa polvet siihen maahan. Mut jos on helppoa, niin, tai on pystyy tekemään ilman, niin jalat ylös ja sit mennään 10. Hyvä. Siinä oli tämän päivän setti.
Ja maalista tulee näitä kyllä lisää. Tiedetään sitä aina se tarkka päivämäärä ja kelloaika. Ja pyritään aloittamaan ajoissa ensi kerralla. Eli vielä kerran pahoittelut, oltiin myöhässä. Ei voida puhua pienistä teknisistä ongelmista, vaan aika isoistakin. Ja saatiin onneksi homma pelittää noin parikymmentä minuuttia myöhässä. Loppuun vielä, mä en ihan varma, että toimiks toi kommenttikenttä. Toimi. Voi esittää haasteita sekä mulle tai Biranille. Voitaisiin ensi videoa sitten aloittaa, ensi treeni kertaa aloittaa niillä muutamilla tai yhdellä parhaalla haasteella. Haaste voi tulla myös vaikka mulle puhelimitse, jos on mun numero, tai vaikka isän tai äidin kautta tulee perille. Ja myöskin palautetta halutaan vastaanottaa. Eli tää oli tämmönen ensimmäinen kerta, ja kuten ehkä osa huomasi, että se ei alkanut ihan toivotulla tavalla, niin otan myös palautetta vastaan joko kommenttikenttään tai WhatsAppiin tai ihan mihin taas mulle tai Biranille tai niin, jommalle kummalle. Hyvä, mulle tuli ainakin aika kova hiki. Kiitos, olette mukana ja nähdään ensi kerta. Moikka! Moi moi! Mitä saa pois päältä?